Nyt en tiedä. Kuva. Kerro lisää. Ei, no en kerro. Et kerro. Ei kehtaa. Haittaako toi kamera jotenkin? Mikä kamera? Tämä. Älä kuvaa, ketään sä nyt kuvaat. Sua. No voi en vittu. itseäänikään. Nyt on Mitä? niin Norttia. Niin onks kyllä No ei tulta? oo tulta vittu. Sä just poltit 3 ainakin. No niin, mutta kun et tulta sattunut. Kyllä vitolla sä et voi. Susta tulee ketjupolttaja. Kun sä just 3 poltit. Herra Jumala sentä. Niin. Eikö tulta? 3 ainakin poltit äsken. No en sattunut tulta vittu. Hajotetaan taas. Ei. Ei hajoteta, kun hajotetaan. No mikä nyt on nyt sitä hajotetaan. Ei mikään. Tämähän on lähes tulta. Vissiin. Tai tikkuja. Tää? Tikkuja. Tää on vittu missään. Taskussa. Ei taas. Ei mun taskussa. Ei sun taskussa, mun taskussa. Vittu mitä se sitten teillä. Sä heitit sen sytkärin menee. Sitä ei löytää tee. Niin tässä on vaan nyt. Onko niitä tonitikkuja? On ne nyt kun mä yritän kuvata. Onko niitä tulitikkuja? Voin mä tän pysäyttää. Onko niitä tulitikkuja? On. Tänä Kuka on kysyy? mitä? Kuka kysyy? Silleen, missä pitää niitä tonitikkuja? Katso.